Mä oon J.S. Meresmaa, tamperelainen kirjailija. Mä kirjoitan pääasiassa spekulatiivista fiktiota ja mulla ajasta tuotannosta löytyy kirjoja kaikenikäisille lukijoille. Lasten ja nuorten kirjallisuus sekä fantasia on erityisen lähellä mun sydäntä. Mistä tahansa saa kirjoittaa. Taiteessa on vapaus aika suurta. Mutta mun mielestä olisi hyvä aina välillä esittää itsellensä kysymys, että miksi juuri minun tulisi kirjoittaa tästä aiheesta, tai että olenko juuri minä oikea henkilö kertomaan tämän tarinan. Silloin kun kirjoittaa itselleen vieraista asioista, niin se taustatutkimuksen ja taustatyön merkitys korostuu. Mä oon hyötynyt lukemisesta todella monin eri tavoin, että on ehkä vähän vaikeakin tiivistää se kovin lyhyen vastaukseen. Mutta mä näkisin, että se on ollut avain maailman ja toisten ihmisten ymmärtämiseen. Se on sanottanut tosi tärkeästi erilaisia kokemuksia ja tunteita. Se on tuonut iloa, se on tuonut lohtua ja ennen kaikkea se on tuonut lisää tietoa, avannut mielikuvitusta, edistänyt ajattelua ja mahdollistanut mulle tämän kirjailijan ammatin, joka on mun unelma-ammattini. Niihin pätee samat säännöt oikeastaan kumpaankin, eli keskittymiselle on ehdotonta myrkkyä keskeytykset. Täytyy siis varata oma tila ja oma aika, oma rauha sekä lukemiselle että kirjoittamiselle. Tuli se keskeytys sitten toisista ihmisistä, esimerkiksi melusta tai sitten puhelimesta, niin se pitäisi jollain tavalla saada eliminoitua. Eli meidän aivot tottuu siihen, mitä me tehdään. Jos me tehdään vain lyhytjännitteisiä asioita, niin silloin meillä on lyhytjänteinen mieli. Eli pitkäjänteisyyteen auttaa harjoittelu ja se yleensä auttaa myös keskittymään paremmin. Molempi parempi. Mä oikeastaan nautin kirjallisuutta kaikissa sen formaateissa ja muodoissa, eli tykkään kuunnella äänikirjoja, tykkään lukea painettuja ja myös e-kirjoja. Mä oon viimeksi jakanut lukukokemuksen mun ystävän kanssa WhatsAppissa ja usein myös jaan mun lukukokemuksia Instagramissa seuraajilleni niin storeissa kuin feedin puolella. Unelma lukemiseen liittyen on oikeastaan kahtalainen. Mulla on tämmöinen globaali näkökulma, eli mä toivoisin, että kaikilla maapallon ihmisillä olisi mahdollisuus hankkia riittävä lukutaito siihen, että pärjää elämässä ja pystyy myös harjoittamaan sitä lukutaitoonsa. Ja toinen on oikeastaan suuntautunut enemmän tänne Suomeen, eli mä toivoisin, että Suomessa herättäisiin tähän meidän laadukkaaseen lasten ja nuorten kirjallisuuteen ja arvostettaisiin sitä enemmän, nostettaisiin sitä esille näkyvämmin, jotta ne lapset ja nuoret ja aikuiset löytäisivät kirjojen äärelle.